Tänään me vähän kuvataan halveen custom mappia Minecraftissa. Tämän mapin nimi on The Lost Soul Herobrine's Challenge. Oh, nah, bruh. Herobrine haastaa meidät johonkin nyt tässä näin ja joo. Tossa on nyt juttuja, me ajettiinkin ne jo valmiiksi. Meidän pitää muistaa vaan, ettei saa lähteä tieltä pois. Ja joo, nyt semmonen kirja löytyi tosta chestistä, niin mä luen sen teille. Noni. Your name is Alex. Just Alex. You're a cemetery caretaker, okei. Kirjoitusvirhe. Tarkoittaa varmankin cemetery. It's the evening. You're going to your workplace. By Green Looks. Okei, no niin. Se oli se tarina. Sit vaan niinku start. Yes. Nyt saatana parsa. No niin. Onnistui tän saakka, hei. Kyllä. Se oli vaikeeta painaa sitä nappia. Mä uskon kyllä. Nyt tää on taas sellainen mappi, mikä on täytetty singleplayeriä, niin mä en tiedä toimiko tää hyvin multiplayerissä, mut people see. Katsotaan, onks tää rikki. Mutta tehtävänä oli, että seuraa tietä, joten sitä mä nyt tehdään. Jep. Ai. Oh shit, sun naama on edes. Jep, niin on. F5 mode activated. Totta, no ei sekä oikein ole. Ei kyllä. Otos. Hey you, what are you doing here, sir? Where did he go? He disappeared. Okay. Nyt me ollaan jossain paikassa. He knocked me out and locked me in a vault. I have to leave. Ehkä meidät niinku vittu tungittiin tällaseen vittu valtaan. Ankka, mä ystin voi mäpis tulos. Niin tosiaan siitä puheen ollen, että tää on yksin playerin mappi. Mä oon etsi tonne alueelta hetkinen, mä näen etsi tonne kolmen blokkeen puolella. Mä oon vaan musta suoneessa, mua pelottaa. Ja mä tiedän, mä näen just siellä ylhäällä, mä tiedän, että alas peettis. Eiku aivan täällä on. Ja, no. Moi. Niin, tää mappi ei ole multiplayeriin tarkoitettu. Joo, tää on vaan niin vikki kuin voi. Oh, shit, mitä apua? Oh no. Oh, okei. Okay. Asit teleportat. Näköjää. Vähäks tää on karmivaa? The Lost Soul, Herobrine's Challenge. Tosiaan mä unohdin, että tää liittyy Herobrine. Now let's play together. Okei. Okay. Täältä ollaan. Pimeyteen. Ja johonkin hautakammioon taas. Mun lempari paikkaa. On. Se on kaikki lempari paikka. Oh. Herobrine. Tykkään kun ei näe niinku yhtään pitkälle kuin. Oh no niin, shit! Sumuista. Oh no! Pelottavia ääniä. Onko se niinku se stairs mappi, mutta vaan niinku everse? Tää on nyt toisinpäin. He mennään niinku ylöspäin eikä alaspäin. Oh no! Mä tipuin alas. Okei. Okay. Okei. Okay. Kiva juttu, hei. Tää rupeaa olla tylsä. I felt... Sä et tuntunut sitä... Sä kerran tipuit, niin mitähän täältä ylhäältä löytyy, kun mä menen nyt ihan ylös. Sä et tuntunut sitä kipua, kun mä tipuin. Eli mun... Tää vaan jatkuu niinku... Kauan tää tulee jatkuu oikeesti? Niin. Oh no! Ja sit vaan takas ylös. Jep. Tää on niinku se... Heveys ja stairs. Stairsissa me mentiin alaspäin, nyt me mennään ylöspäin. Voi hitsin pimplat. Me säikähdettiin aika paljon. Niin joo. Toivottavasti se ei tuu takas. Toivotaan. Toivottavasti ei tule karmivia pääkalloja. Se olisi aika spooky, jos se tulisi takas. Se aika pelottavaa. Se tulisi niinku ihan... Skeletoni niitä pois mun housuista. Sun housuista vaan tulee niinku luurangot. Joo. Ja ne vähän tanssii semmoset spookya tanssia. Nonne. Oh, nyt mun loppu niinku... Okei. Okay. Aha. Olisiko tossa taas pitänyt tippua, mitä vittu tää? Ei kun se on vaan... Okei, joo, sit on. Oh no. Moi Ankka. Moi. Ei, me tultiin tuolta, joten nyt tänne. Hittotaan, onko tää... Kun mä niinku... Katon tiettyyn suuntaan, niin se näyttää koko ajan pelkät mustalta koko ajan. Niin oikein tiiä, et mitä oikein tapahtuu, onks mä teepoitunut vai en? Olli! Oh no. Mä oon
Panshot! Vittu häistä pamaa! Se vaan hävis. Se lähti karkuun. Wow, sain avaimen. No niin, ehkä se tulee hyötyä. Bird Doys. Okei, nyt mä vissiin... Sä avasit oven. Missä? Ylhäällä. Ai. Mä klikkasin niinku... Mä klikkasin tota... seinää. Ja sitten... Mäkin sain avaimen. Jos mä voin vaan TV-sun luokse. Nyt, mikä on jo. Olin sanomassa kumpi suunta, mut... Paljon vaihtoehtoja. Oh my god, bitter painting, ei enää. Pystyis mä niinku... How do you open mä klikkasin, stuff? Mä klikkasin sitä... kalteiseinää. Ei se vaan aukes jotain. Oh shit, täällä on verta. Apua. Oh no, aika paljonkin verta oikeastaan. Mä tästä kalteiseinästä ei ainakaan tapahdu yhtään mitään. Tortsi. Ei. What are you supposed to do with this kev? Kehy. Nyt jotain vissi aukes. No niin, mä löysin oven. No, lisää verta. Oliks tuolla jopa pääkallo? Oh my god! Se on ollut siellä niin kauan, että sit on niinku... Sit on tullut ihan niinku luojan on pää. No. Herra Brian, älä hengitä niin kovaa. Toinen on vaan. Ei se... No oho, aikamoinen. Herbrainilla on kato astma, ei se voi sille mitään. Siis mitä? Herbrainilla on astma, ei se voi sille mitään, että se hengittää noin kova. Vetäis lääkkeet. No kun se niinku vetääkin jotain silleen. Aivan, mitä heittää. En mä tiedä. Mitä täällä on? Loranko mä pelastan. Tää meni ainakin poita talous. Täällä meni ainakin. Ei voi nähdä, vai tuliks sä täältä äsken? Missä tuit? Herra Brian, auta meitä. Eiku, nyt tais löytyy ovi. Okei, okay, joo. You found it. Tää varmaan vie pois, toivottavasti. No niin, tänne päin. Kyllä, minne sit? Jep, tänne päin. Niin kai. Jees, luola, nam. Toivottavasti täällä ei ole hirviöitä. Mä en oikee, mua pelottaa nää tämmöset tosi spookit luurangot, niin mua vähän pelottavaa täällä. Niin. Täällä päästiin just. Ui, oho. Vittu. Lopeta. Mä en näe sitä helpää, niin mä näen vaan sumua ja musta ja äänen. Sä vaan meet täällä. Onko mä oon too fast? Sä vaan hypit, kato. No vittu, pitää päästä karkuun sitä saatana herobrineen. Te päätis blokkit. Täällä voidaan hiippailla. Mut se kuulee joo. Meidän näet, jos me tota juostaa tai hypitään. Jos mä oon nopea, niin se sakki. Ei, kyllä se on nopeampi. Koska... Olenhan supermies. Et. Sä oot vaan ankka. Entä siis blocket, I need some shears. Kato jostain syystä, että tää oli loot ankka, mut eikä sit. Maybe I can break the fences. Mä saan tän pois. Mä klikkasin sit. No niin, minäkin klikkasin. Oikea klikkasin. Niin, minä tein myös sen. Vasen klikkasin. Niin, minä tein myös sen. Keski klikkasin. Sitä mä en tehnyt. No niin, katos niin. Aivan tonne ei vaan pääse. Tää näks maybe I can break... Niin, nyt pitää mennä tuhon aidat. Et päästään helvettiin täältä pelottavasta mettästä. It is really spooky. Ennen kuin Herobrine tulee ja murhaa meidät. Tämähän on se kyllä aikamoinen se Herobrine. Se vaan snatchaa meidän sielut ja tunkee meidät tämmöseen paikkaan. Tässä on sitä aita. Just do it. Just do it. Just do it! No niin, mikäs siinä rakennus? There is a door. Ei ole! Aika monen creeper siellä mun ikkunan takana. Mennäpäs pois nyt. Sä et saa mun lasta. Tää on mun mettä nyt. Aha. Aha, mä löysinkin salaisuuden ja sä et. Wow. Satanan kasuaali. Löysin sheersit. Okei. Shism ship. Mitäs niillä sit pitää tehdä? No, sijais on sheep. Ei täällä ole lampaita. Yes, there is. Eihän ole. We all know. Mut siis leaves, me tuotaan vaan leavesä. Oisko? Ja siellä, mistä me saatiin akse, niin siellä oli leavesä. Et.
Mahtavaa, edestakaisin pitää mennä. Tää on tää game design. Niin. Parasta pelien suunnittelua. Pelien suunnittelu 101, miten ei tehdä. Niin. Tai ne joissa tapauksissa on ehkä hyvä, mutta joissa tapauksissa se ei oo. Joo, mutta ei tässä. Ei kun tässä. Mutta you know. Me ei nyt voida vaikuttaa tän tyypin rakennuksiin. Joo, taitaa näkyykin joku paikka. Tää Antti mennä vaan. Jatka niinku vaan tuho. Mä vaan tuho sinne. Jatka vaan veti. I fucking destroy it them. Ai kautaks tämmönen. No, pimeyttä huhu. Oho, no niin. Aerobrainalle korruptoi meidän mappia. No näköjään aikoo. Oho. Ui saatana! Thank you for the distraction. Now it's your turn. Oh no. Keskity Olli vitun paskapersi. Mä en voi tehdä siihen damage edes. No. Mä oon pro, mä en kuole. Mä en voi yksin tehdä siihen damage, mä en tiedä. No, mä kuolin. No, mutta tää mappi olikin sit tässä. Et sitä ei voinu edes niinku tappaa vai? Muistakaa tykätä, kommentoida ja supata ja... Tää mappi oli hieno, hei. Ja ehdottaa lisää asioita, mitä me voitais pelaa ja... Ja jos mietitään nyt ihan niinku mapin laatu, niin tää oli kyllä 10/10. Jos te säikähditte, niin muistakaa laittaa kommentteihin ja... Niinku, siis... Ne pummit meidän koulun pihallakin voi tehdä pelottavamman mapin kuin tää. I'm just saying. Koska ne pummit on aika pelottavia. Sitten koska oli... ne pummeja, niin se on aika pelottava kyllä. Tää oli sellainen mukava lyhyt mappi, niin tää oli ihan jees pelaa. Tää niinku ne pummit on pelottavia. Täällä löytyykin nää superhienot rakennelmat. Sen takia, kun mä oon aikuinen, niin mä haluan pukeutua pummiksi. Kun mä oon aikuinen, lapsiin. Musta tulee presidentti. Kun mä oon aikuinen, musta tulee pummi. Sulla on hyvät elämän ja tavoitteet. Me pelottelen lapsia. Mulla on hyvät elämän. Mä odotan nyt innolla jo sitä. Mut joo. Mä oon tapoin, muistakin ottaa lisää mappeja ja mä opetan nyt. Joo, moikka. Hei hei.